Huomenta. Lunta tullut tuossa yöllä tai illallahan se tuli. Helvetin kylmä tuuli. Joo, tänään yhdet syntymäpäivät tuossa päivällä, niin ei viti muualle tai ei kerkiin muualle lähteä. Niin ajattelin tässä nyt, että jos lähtis vaihtamaan nuo visvarenkaat Toyota. Miksi meillä on salama vielä? Taitaa just olla keli plussan puolella. Ja poishan me sitä sullaa kyllä, mutta eihän tuossa nyt tuota. Joskus on ne on vaihettava kuitenkin. Ui saakeli. Aste on lämmin. Nyt ei ihan liikku. Eilen kävin Lahdessa tuossa hojotallani. Iltasella se rupes tuot visvoo työntämään. No. Eipä siinä mitään sijasta, vaikka tuota nytpä kesärenkailla pärjäiskin. Niin, ei siinä mitään sijasta, vaikka ne talvirenkaat vaihtaakin. Sulilla teillä ajetaan kuitenkin valtaosa talvesta. Tai paljailla teillä. Monet nuukailee aina sitä talvirenkaiden vaihtoa, varsinkin nastarenkailla. Että ne kulluu, kun ne vaihtaa liian aikaiseen, mutta on kyllä sitä mieltä, että se säästö sitten lirvahtaa hyvin äkkiä siihen, että. Sen auton pyyhkäisi jo sit mustalla jalkaseikkoon, niin se on sit siinä. Varsin niinku ei tällä hojotolla ihan hirveesti oo ajova. No nyt tullaan vähän enemmän ensi viikolla, kun lomaviikko alako. Niin pikkusen enemmän, mutta tuota aivan sama. Millä renkaalla sitä männi. Ei oo hirveesti liikettä näin lauantai-aamuna tälläkään kylän raitilla. Jos huomenna yrittäisi sitten käydä tuolla muualla. Polttopuitakin pitäisi kyllä sahata vähän. Kotti rupeaa olemaan tuossa vähissä.
nyt mitä sitä sitten huomenna tekis. Pitää kyllä huomenna käydä sitten vielä tuolla. En nyt tiedä sitä missä asti pitää käydä, mutta emäntä pitää hakea kotiin sieltä Lahdesta. Vissi se tullu sitten vastaan jollain kyyvillä sieltä. Niin ei tarvi perille asti ajoa. Onneksi tuli silloin ravirenkaat jo tuonne haettua valmiiksi halliin, niin ei tarvii niitä lähteä sieltä ehtimään. Ne on valmiina. Meillä halli on tyhjä. En usko ainakaan, että tähän aikaan on kukaan sinne tullut. Jeps. Joo, ihan siinä kun ruvetaan asioita toimittamaan. Joo.
Aika hyvä kestävyys on ollut kyllä Kormoranin reikkaassa. Ei ole hirveästi kulkuja. Eipä tuolla ihmeitä näy. Jos niitä ei sitten tällä kertaa katkos noita pinnakuutteja. Ei ole enää kyllä nämä talvirenkaat, mitkä erikomaisia hyviä. Mutta. Jos panemme niissä ainakin tämän alakukalaaven. Sata newtonia taas ollut tässä tuo 103. Tuo kiristysmomentti. En kyllä kovin paljon huomannut tuolla kohdalla. Vittu, että askeleen kasvu kävelee. Joo, eipä tuota mitään. Turataanpas nuo renkaat alle ja palataan sitten asiaan. No niin, nyt siellä on visvapyörät alla. Ja paineetkin on katsottu.
Mutta sitten tämä. Tämä. Melko sen vähäiselle tuntuu. Momentti. Yhteysmomentissa. Joo. Siinähän se. Se auto pitää siitäkin vielä nuo pakkasnesteet kahtoi. Sillä.
öljyn vaihtokin siinä olisi vähän niinku ajankohtainen, mutta se outtelee sen tuota. Että on aikoo. En tiedä itse, entähän tiedä sitä itse. No, puolessa välissä vähän voisi lisiäkin. Mutta. Se vaihto siihen tulossa, niin mä -50 astetta, eiköhän tuo nyt ole edelleen ihan hyvä, mutta katsotaan silti. Juhu. Lähtisiköhän tuo päivämäärä tulla pois. Näin, minä nyt. Paitaa se näyttää. Nui. Jahas, sitten tämä taitaisi ollakin valmis. Pitäisi kyllä siivotakin jossain välissä, mutta ei taida nyt maa ottoo. Renkaat pyöritellään vielä tuohon yhteen läjään. Joo, hyvä kestoinen. Kestoinen rengas on ollut kyllä kormorani. Ei tosi ole mitkään niinku maailma äänettömin rengas tämä. Ei se nyt kuulo suojaa. Ei tunnista noita talavirenkaita tuo auto nytten.
Mutta se nyt on siinä palan aina talavella. En ole kehana käyttää sitä missään tietokoneessa. Se on niinku 4 rengasta ja se on niinku 1 renkaan koko ero käytännössä, kun on päällekkäin tuo Corollan ja Ravin renkaat. Olha esse.
Sillä lailla joo. Nyt on sekin rengastettu talvelle. Sitten tuossa vielä mamma Ford. Katsotaan, milloin saa suoriuduttua siitä. Jaha, kokeillaanpas sitten. Onnistuko se vai ravistaako se ihan vitusti? Vuosattaa lisää. Eikä 100, ei 120, 130 ja eipä sitä tarvii sen kovempaa kokeilla. Joo, täytyy sitten peseksiä nuo. Nuo. Renkaat jossain vaiheessa tuolta ja varastoida ne sitten. Siinä nyt tulee olemaan vielä renkaanpesua ihan jonkin verran, kun linjuripussin pyöriin päästään käsiksi. Sitten.